Aina kun hermosoluista puhutaan, niin esiintyy kaksi jänskää sanaa. Puhutaan ekshiboivista synapseista ja sitten toisaalta myöskin inhiboivista synapseista. No, inhiboiva tarkoittaa estävä ja ekshiboiva taas tarkoittaa kiihdyttävä. Me edellä kävimme lävitse tällaisen kiihdyttävän synapsin toimintaperiaatteen. Tälle ominaista on, että välittäjäaineen sitoutuminen omaan reseptoriinsa saa natriumkanavat avautumaan. Toisin sanoen, impulssi alkaa edetä postsynaptisessa neuronissa. Inhiboivassa synapsissa tilanne on sellainen, että kun välittäjäaine kiinnittyy omaan reseptoriinsa, se ei saakaan avautumaan natriumkanavia, vaan siellä seuraavassa hermosolussa avautuu kloridikanavia. Kloridi on puolestaan varaukseltaan negatiivinen joni. Ja nyt jos me ajatellaan tällaista postsynaptista hermosolua, tässä se on, niin mikäli tänne sisälle alkaa siirtyä kloridioneja tältä kudosnesteestä, niin sehän tarkoittaa sitä, että tämän sisäpuolen negatiivinen varaus vain syvenee. Se, että solun sisäpuoli on negatiivisesti varautunut, sehän on tyypillistä lepojännitteelle. Toisin sanoen, tämä hermosolu, sen todellakin lepojännite syvenee. Siinä ei ryntääkään positiivista varausta sinne solun sisään, vaan siellä alkaa levitä tämä negatiivinen varaus ja entistä voimakkaampana. Yksittäiseen hermosoluun puolestaan saattaa tulla ihan valtavan paljon noita synapsiyhteyksiä ympärillä olevista hermosoluista. Mulla on tässä nyt tällainen verkkomateriaaliin piirtämäni kuva, jossa näkyy hermosolun solukeskus. Mä voisin yrittää se nyt tähän vielä vaikka punaisella jotenkin korostaa, että nämä on nyt tämän solukeskuksen ikään kuin ääriviivoja tässä. Ja nyt nämä pienet matoset, nämä iilimadolta näyttävät luikerot, joiden päässä on musta nappula, nämä on nyt noita synapseja. Siis nämä on päätenappuloita ja jokaisen sellaisen kohdalla on synapsi. Toisin sanoen, tämä hermosolun solukeskus on valtavan monipuolisesti yhteydessä ympäristöönsä ja riippuen siitä, että kuinka monesta naapurihermosolusta tulee inhiboivia viestejä ja kuinka monesta eksiboivia viestejä, tämä postsynaptinen hermosolu joko jatkaa impulssia tai sitten lopettaa impulssin tähän pisteeseen.